Tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1 maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Schumacher, Coulthard, Häkkinen, Irvine, Villeneuve. Starttivalot vaihtuvat. Nyt kaikki irti. Mika Häkkinen. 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 Villeneuve. Schumacher. Frentzen. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Mika saa loistavan lähdön. Hyvä Mika. Huippujännittävä tilanne. Mika saa loistavan lähdön. Mika saa loistavan lähdön. David Coulthard johtaa, mutta Mika Häkkinen tulee kovana takaa. Mika tavoittaa koko ajan. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sieltä toisten takaa Salo tulee, näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo! Häkkinen tulee varikolle. Nyt tarkkana. Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin. Villeneuve jää! Eddie Irvine. Häkkinen nousee. Eddie Irvine jää. Mutta mitä tekee Scotti? Mitä tekee Scotti David Coulthard? Huippujännittävä tilanne. Häkkinen. Scotti jää. Häkkinen.